kaksi luokkaa, on avoin luokka, jotka on vähän erityyppiä ja... Kolme, kaksi.
tästä radasta vai sitten päivänä toiseen suuntaan. Niin katsottiin, että varoittaa niitä vuotta. Mutta katsotaan muuta. Öljytys!
en mä tiedä. Siinä Munkkia ja lihiksiä ja... Saatiin tää päivä päätökseen. Järjestäjän puolesta vielä palkintojen jako. No niin, jos mennään tämän päivän ohjelmaan sitten, niin katsotaan näitä tuloksia. Ja jos me nyt listata ylhäältä päin aloitetaan, niin sitten otetaan tää avoin luokka vaikka ensimmäisenä. Ja ylemmästä päästä kaikkein eniten kierroksia tänään 231 kappaletta. Ja numero 462 ja Q-ryhmä. Ja seuraavana loppukirja tehnyt Sipon säätäjät, 219 kierrosta. Onneksi olkoon. Kolmantena numero 40, Ryy Motorsport ja 204 kierrosta. Ja neljäntenä toinen Q-ryhmä tiimi, joka oli alussa aika hyvässä kärjessä, pikkasen vastankäymisiä matkan varrella, mutta 200 kierrosta, numero 46. Mainittakaa kumminkin, että 46 Q-ryhmä, vaikka ne oli neljäntenä, niillä on kumminkin paras kierrosaika tässä kilpailussa. Ja se on 37 sekuntia 440 sadasossa, eli oikeuttaa yhteen lisäpisteeseen sarjataulukkoon. Ja viidentenä numero 9 ja Lehtinen Racing. Ikävästi startti tippui tuossa puolessa välissä, mutta 102 kierrosta kerettiin ajamaan. Näin, onneksi olkoon avoimeen ryhmään. Siirrytään vakioluokkaan. Tuttu tiimi kärjessä 192 kierrosta, numero 10 ja Bullshit Team. Ja toisena 128 kierrosta ajanut, numero 48 ja Grave Digger. Mainittakoon, että Grave Diggerillä oli myös nopein kierrosaika vakioluokassa, eli 42,45 sekuntia, oikeuttaa myös yhteen lisäpisteeseen sarjataulukkoon. Kolmantena numero 52, Team Saari, 175 kierrosta. Ja neljäntenä vain kaksi kierrosta perässä, eli 171.
kolme kierrosta, 47 Roadrunner One. Ja viidentenä 163 kierrosta numero 50 ja J Racing. Näin Le Mans-väki kiittää ja kumartaa ja toivottaa kaikille turvallista kotimatkaa ja nähdään ensi kerralla tai sitten ensi kilpailussa. Saa myös paikallisesti tulla vaikka Hankooseen katselemaan kisoja, jos tuntuu mukavalta. Ilmoittaa etukäteen, joo kyllä, niin, vaikka lomareissu. Kiitos meidän puolesta ja turvallista kotimatkaa.